There is nothing that enrages me more than fat models. I don't like the celebration of morbid obesity. You're okay in the skin that you're in. The stress is everything. Just don't sit there getting fatter. Do something about it. I am fat. The fact that I have rolls on my belly doesn't make me any less of a human being. Mut kun tää on vähän, tiedätkö siis, tää on vähän silleen vittu jotenkin, tiedätkö? Mun mielestä kaikilla on oikeus olla mitä mieltä haluaa tästä. Jos sä oot sitä mieltä, että sanotaan nyt vaikka, että mun mielestä se ei ole terveellistä olla lihava ja mä en tykkää miltä se näyttää, niin ok. Eikö mitä vittua, tiedätkö? Minkä takia tässäkin jotenkin? Minkä takia tässäkin koetaan hakea jotain yhtä oikeaa tapaa? Niin kuin ihan selkeästi. Miksi kaikessa haetaan semmoista yhtä oikeaa tapaa? Ei semmoista oo. Niin monta... Niin monta tapaa kukkaakin. Mä en tiedä, jaksas mä kattoo näitä perusteluita. Lihavat naiset on rumia, miten ne voi olla? Ei mut ku toi, tiedätkö? Mun mielestä on ok sanoa, että jos jonkun mielestä lihavat naiset on rumia. Mut älä saatana kyseenalaista sitä, että miten ne voi olla jotain. Koska sit sä puhut sillä tavalla, että sun tapa on jotenkin ainut. Tiedätkö, jonkun mielestä mallien pitää olla lihavia. Joidenkin mielestä mallien pitää olla laihoja, semmosia ylilaihoja. Joidenkin mielestä niitä pitää olla lihaksikkaita. Joidenkin mielestä niitä pitää olla lihavia. En mä koskaan kyseenalaistais mitään tommosia juttuja, tiedätkö. Mä voin vaan sanoa oman mieltymykseni. The reason I am here is because I feel like in the past fat has been such like a like derogatory term and like we've been so like ridiculed for the way we look. It's almost like I want to take that word back and make it a positive thing. Like, oh, someone called me fat. Ugh. So yeah. Negative and be like, yes, I am. You know what I mean? Just like change the way we think of it. A lot of words that should offend me don't. I think it's because I'm just kind of like, I don't even need the word to know your intention. Exactly. So I know your intention. And if you're using it to like hurt me, I don't care what word you use. I care that you wanted to hurt me. I just don't look at like a word like that as being like... You don't want to give it power. No, I don't want to give it weight. No kun siis se on mennyt nykypäivänä siihen kana. Se on niin kuin mennyt siihen. Että jokaiseen asiaan pitää sanoa niin. Ja mun mielestä se on ehkä... Taaspa sanon sitä. Mä mitään mut teekään sitä, kun mä sanon vaan koko ajan mun lives, että mun mielestä. Et mun mielestä on... Mun mielestä se on mun mielestä ja mun mielestä. Mut siis mun mielestä se on ihan hyvä juttu, että sä sanot, että mun mielestä. Ettei, tiedätkö silleen, että sä esität sun oman näkemyksen, etkä silleen, miten se asian pitäisi olla ehkä. I'm only standing on this one and not strongly disagree because some people do like try to be plus size. Like there's like lots of people in the gay community that are called like
eaters and feeders, so people do try to be bigger, but I mean, I don't think it's necessarily a choice, so that's the only reason why I'm not strongly disagreeing. He hit the woman head, yes, yes, I feel that. Siis venaa. Eli noin niin kuin, ne ei ole samaa mieltä sitä, että lihavuus on valinta. Okei, olisiko parempi kylmäko-filosofi? Lihavuus ei ole valinta, vaan seuraus. Se on seuraus sun jostain tekemisestä. Seuraus valinnoista. No, niin. Niin. Eli se on valinta. Jotakin ylipainoisia vastaan. No kyllä, vittu on. Läskit on vittu läskejä. Syö enemmän, tuhlaa enemmän, hengittää enemmän, mutta vittu laiskoja. Hyi helvetti läskiys. Läskit, käykää salilla, please. Kiitos. I lost 60 pounds in 6 months. Everyone was so happy for me. I hated myself. I hated the way I looked. I hated why I did, why I exercise, and things like that. And so I made the conscious decision of my parents are not going to be supportive, or maybe they won't like it. My community, the Korean community, is going to be really disappointed that there's a fat Korean walking around the world. But it was a choice for me to say, well, I don't want to work out 8 hours a day every day and hate what I look like to be skinnier. So I'm going to let myself eat more than a quarter cup of white rice today. I disagree because I believe in society, especially in America. Toi 8 hours a day kyllä oikeesti niin kuin toi särähti korvaa jotenkin vitusti. Vaasin nyt vaan faktaa, että liika lihavuus ei ole mitenkään ok. Se erittäin vahvasti haises niin fyysiselle kuin henkiselle terveelle. Elimistö ei ole tehty kantamaan mitään plus 100 kg ylipainoa. Saatika lähelle sitä, jossa muutamia 10 kiloa se on vielä ihan fine, mutta aika herkästi alkaa tulemaan ihan sairauksia sen jälkeen. Se, että nämä ihmiset on sillä, että on ok, ja tässä on paha olla lihava, liika lihavuus. Jep. Porkka, kiitos paljon 11 kuukaudesta. Kiitos paljon. Kiitos, kiitos paljon. America, we have this idea. Valtaisen videot on kyllä vähän Resident Sleeperti Vionesti. Mua ei ehkä kiinnosta katsoa 25 kertaa se arkielämän päivää. Fat people ate themselves that way, that they just sit at home and they're lazy and they don't do anything and they but they don't take into account people who have a disease. They don't take into account people who work out. And their body is just built that way. So there are all of these other factors that the average person who's judging people don't take into account. And they just look at someone and they say, oh, you're fat. No siis jep, mut kuinka monella on se disease? Jos me puhutaan niinku kykene... Isot luut! Mä en jakso! Ylipaino. Geenit ja sairaudet.
Siis joo, geenit ja sairaudet on juttu, kyllä. On, on. Niin on no, loppupeleissä mä en kyllä edes tiedä, mitä se, että sä oot malli, niin mitä se niin kuin... Mut joo, geneettisesti kukaan ei oo kyllä läski. Sekin on ihan fakta. Mutta tota, mä en tiedä, siis mun mielestä malli on vaan sille, se on niin kuin ulkonäöli, siis ulkonäköjuttuja, tiedätkö? Niin jos oot malli, mut silleen niinku et... Niin, no, mä tiiä vittu. That you're not doing anything about it. But I also want to throw out there, like, it is possible that people have eaten themselves to that point, but then you look at, like, why did that happen? Like, there's trauma, there's rough coping mechanisms, there's so many different things that can lead to somebody resorting to that. And then eating themselves into this situation. Because I know that's what happened to me. I didn't choose it, but it happened. Mut toi on ihan totta. Toi on ihan täysin totta, mutta sen takia se itsensä tutkiskeleminen ja self-improvement on ihan vitun tärkeetä. Koska... Mä esimerkiksi oon käyttäytynyt vitun tyhmästi vaan sen takia, että mulla on ollut trauma ja mä oon syyttänyt siitä muita. Mä oon käyttäytynyt tyhmästi esimerkiksi parisuhteessa ja syyttänyt siitä muita, vaikka mä en olisi oikeasti koskaan halunnut tehdä niin, mutta se on mun trauma ja se on mun opittu tapa, mitä mä käyttäydyn, jonka takia mä käyttäydyn silleen ja mulla tulee siitä huono olo. Mutta mä en oikein voi tehdä sille mitään, koska mä en ole käsitellyt sitä asiaa. Niin jollain se voi olla silleen, että tulee joku epämukava tilanne elämässä, niin sä vaan syöt siihen ja sä et voi sille mitään. Sä et niinku, se on ainut tapa, miten sä saat sun itse tuhoiset ajatukset pois sun mielestä. Ja silloin sä oot niinku, sulla on joku trauma. Ja se vaatii sen, että sä käsittelet sen. Et niinku... Siinä tilanteessa se on silloin valinta myös itse, sä teet silleen, mutta mä ymmärrän sen täysin, että et minkä takia sanotaan, että se ei ole valinta. Niin, just nimenomaan se, että kaikki ihmisen valinnat ei välttämättä ole tietoisia valintoja. Vähän sama kuin alkoholismi. Onko alkoholismi silleen niin kuin valinta? Ei. Joo, sä teet valinnan, mutta minkä takia se valinta tapahtuu? Ei ole niin kuin terve. Mun mielestä syöminen on ihan samanlaista settiä. Mutta tietenkin on niinku ihmisiä vaan, jotka on liian laiskoja ja valehtelee itsellensä, tiedätkö? Mutta mä uskon, että aika oikeasti, mulla on vähän semmoinen fiilis, että iso osa oikeasti lihavista on jotenkin traumatisoituneita, eikä ne pysty niinku kopeessa niitä traumankaan vielä silleen hyvin.
Niin, no traumoista puhutaan just esimerkiksi niinku ruoan vääristynyt kuva. Mitä sä oot oppinut syömään, niinku kaikki tommoset. Ei ne välttämättä edes ole traumoja, niinku ne voi olla traumoja tai sitten ne voi olla opittuja tapoja. Et mun mielestä niinku oikeasti silleen rehellisesti sanottuna niinku kasvatuksessakin on aika iso osa siitä, niinku että tuleeko jostain lihava tai kuinka helposti siitä tulee lihava silleen epäterveellä tavalla. Koska se, miten sulle opetetaan, että sä syöt siellä kotona, niin mä veikkaan, että sä aika helposti jatkat sitä myös. 4 vuotta ylipainoa. Lähiaikoina ruvennut käymään salilla, syön terveellisesti, kehon rasvaprossa pienentyneet. Musta lihavuus on valinta. Läskit yrittää hyväksyä itsensä sanomalla, että se ei ole valinta. En ole nähnyt Adidas Kanye juttua, mutta Kanye tuli se tosi pitkä podcasti, niin sitä voisi kyllä ehkä vähän katsoa. Mutta ollaan nyt tässä videossa hetki vielä. Niin Niin. En mä tiedä, musta tuntuu, että iso osa lihavista on pieni osa lihavia, jotka ei voi sille oikeasti mitään. Että se on joku kilpirauhasen vajaa toiminta tai mikä ikinä. Tiedätkö, silleen, että, tai joku tosi paha liikuntarajoitus tai tiedätkö, silleen, en mä tiedä, mutta voit sä niinku oikeesti, niin en mä tiedä. No, anyway, on pieni osa. Sitten on pieni osa, tai vähän isompi osa semmosia oikeesti, jotka ei vaan jaksa. Ne ei vaan jaksa. Ja ne on ihan fine senkaan. Ja sitten on se osa, jotka on traumatisoitunut, kautta niillä on epäterve suhde safkankaan. Ja se on se isoin osa. Vittu, mulla on jotenkin kylmä. Tää on niin perus. Tää mun kämppä on oikeesti, siis mä haluan muuttaa ensi kesäksi helvettiin täältä. Täällä on niinku talvisin liian kylmä ja kesäisin liian kuuma. Täällä ei voi niinku vittu koskaan olla. Normaalisti, saatana. Jäätyy vähän varpaat, vittu kun vetää noin saatana ikkunat jotenkin. Kaksi jo. Mä käyn kusella nopea. Lennartti, 20 kuukautta. Kiitos paljon. Kiitos tuesta.
Voiks puhua alipainosta tähän väliin? Ihan sama kuin lihavuus. Ihan sama setti. No alipainos on ehkä vähän enemmän sitä sairautta. Itse olin koukus roskaruokaa, jonka takia ei kiinnostanut jaksanut liikkuu lihoinsa myötä. Lopetin paskan syömisen sen jälkeen paino tippunut vuoden aika 15 kiloa. Ennen olin sitä mieltä, että mun ylipaino ei ollut valinta, mutta nykyään eri mieltä. Siis joo, no sä oot selkeästi niinku käsitellyt asioita sun elämässä ja sitä rataa. Sitten kun ne lihavat vihdoin saavat laihdutettua, hyvin usein vihaavat ehkä eniten noita body positive -tyyppejä, jotka yrittävät hyväksyttää jotain lihavuussanomaa. No siis mun täytyy sanoa, että mulla on tosi niinku mulla on taipuvuutta niinku lihavuuteen. Mä joudun kontrolloida itteni niinku koko ajan. Koska mä syön stressiin, mä syön ahdistukseen. Se on niinku tosi helppo tapa silleen heittää kaikki läskiksi. Mulla on niinku taistelen sen riittämättömyyden tunteen kanssa elämässä vieläkin aika paljon. Tietenkin oppinut käsittelemään sitä vähän paremmin ja näin, mutta sitten välillä kun tuntuu, että ei ole tehnyt tarpeeksi ja sitten alkaa ahdistaa ja stressaa ja sitten helposti tilaat kun mäkkisetit ja on silleen, että jes, mä heitän kaiken ihan läskiksi. Sitten se aika, kun sä syöt, sä oot silleen, että no niin, jes. Joka on periaatteessa silleen ihan niin kuin, että mä ymmärrän, mistä se tulee. Koska sit kun sä heität, tiedät sä läskiksi, sä niin kuin, sä hyväksyt sen, että sä oot tarpeeksi hyvä sen aikana, kun sä tilaat ne mäkkisafkat. Että se on silleen niin kuin ok. Teet silleen, että se olisi ok. Mut kun sä tilaat ne niin kuin palkinnoksi itelle siitä, että mulla on nyt niin vaikeeta tai jotain, niin sit se on niinku väärin. Tota on vitun vaikea selittää. Mut periaatteessa se hetki, kun sä syöt sitä safkaa, sitä paskasafkaa, niin sulla on periaatteessa se olo, mihin sun pitäisi niinku pyrkiä elämässä. Eli et sä oo tarpeeksi hyvä. Et ihan sama, vaikka nämä asiat nyt menee vähän vituiksi. Se on ihan täysin normaali elämä. Sun ei tarvi vittu paiskia koko ajan töitä. Sun ei tarvi koko ajan vastaa jokaiseen juttuun, mitä sulle sanotaan. Sun ei tarvi tehdä niitä asioita, mitä sulta pyydetään koko ajan. Sä voit ottaa sen välipäivän. Et sun ei tarvi livettää 13 tuntia päivässä pelaa 30 peliä. Vaikka sä oot eilen sanonut innoissa, että mä pelaan huomenkin 30 peliä Overwatchia. Ja sieltä tulee 5 tyyppiä sanoa sulle, että no miksi et sä oot pelannut vitun saamat? Onks tääkin liikaa sulle? Että sä pelaat videopelejä täällä ja teet sitä työksi, että sä pysty sitäkään edes tekemään. Niin tiedätkö siis, no en pysty. Mä lepäilen nytte. Mut niinku tosi helposti toskin saattaa tulla, että hei, mä en oo tehnyt nyt tarpeeksi, mä en pysty tekemään tätäkään. Aa, vittu, mua ahistaa mun elämä. Mä tilaan mäkkisafkat nyt, vittu, fuck tää elämä. Ihan sama, mä heitän kaiken läskiksi. Sitten siitä muuttuu semmoinen tapa, että aina kun sulla tulee joku pieni vastoinkäyminen tai sun trauma triggeröityy tai jotain, niin sit sä aina syöt. Sitten se kynnys koko ajan laskee. Joo, kyllä, noin se menee petsku just. Et sen aikaa, kun sä syöt sen paskasafkan, niin sul tulee niinku hyvä. Sä oot silleen, ah. Mut sit kun sä oot syönyt ne setit, niin sul tulee se niinku, sul tulee se vielä pahempi riittämättömyyden tunne. Ja semmonen niinku epäonnistuminen. Mutta mulla on niinku taipumusta, ja kyllä mun täytyy sanoa, että
mitä kovempaa mä vaan pystyn kontrolloimaan sitä mun syömistä. Ja kuinka että sitä ei tarvi kontrolloida sit, kun sä oot tarpeeksi pitkään tehnyt sitä. Niin. Sä vaan teet ne asiat. Se on vähän kuin salilla käyminen. Sä vaan meet sinne salille. Sit, kun sä oot tarpeeksi pitkään tehnyt sitä, niin sä vaan teet sitä. When I first went back to Korea, which is like the country of my parents, and like it was amazing for me, and I was like, wow, I look like everyone else, right? Like, this is my home country. This is supposed to be my place. It's not my place because I'm fat. And so walking down the street, people are like, do you know how easy it is for you to get liposuction here? They won't even scar because they can do it pretty for an Asian person or whatever. My God. I had family said, you know what, we'll fix sorry. Mun on pakko laittaa. Itse asiassa pikku sorry.